No niin, kuulkaas, tervepä terve, että tulin justiinsa tähän kämpille tässä näin, ja ihan niin kuin huomataan, niin heti täytyy päästä kuvaamaan videota, kun pääsee kotiin, ja kauhean hinku soittaa tuota pianoa, mutta mennäänpäs nyt asiaan sitten, että nythän on, kuulkaas, ihmiset niin kuin autismin tietoisuuden viikko tosiaan, ja hetkinen, kun käyn laittamassa takin tonne. Että nyt on autismin tietoisuuden viikko sitten, ja tulin justiinsa tossa. Mähän en siis vielä ole kokemusasiantuntija, kun mulla on se koulutus kesken niin edelleenkin. Kun siinä tuli vähän juttuja, niin mä olin vähän niin sanotusti työssä oppimassa. Et mä todennäköisesti tässä kevään aikana nyt tulen valmistumaan sitten Asperger-kokemusasiantuntijaksi. Sitten on se keskittymishäiriökin pääpiirteet tai Asperger-kokemusasiantuntijaksi, eli autismin kirjo sitten tossa. Niin käytiin tossa niiden muiden nepsykokemusasiantuntijoiden kanssa joidenkin ja sitten parin kouluttajan kanssa. Niin käytiin ihan tuolla kiertelemässä siis kaupungilla ja eri paikoissa, niin tuomaan ihmisille vähän tietoisuutta tästä, että millaista on olla niin kuin Asperger-ihminen tai keskittymishäiriö-ihminen ja tällainen. Ja sitä oli valmiiksi niin kuin näissä ämpäreissä, mitä mä kohta esittelen teille, niin kysymyksiä tehty sitten, mihin me kokemusasiantuntijat sitten vastailtiin niin kuin ihmisille, että millaista se on. Niin tarkoitus on tuoda niin kuin tätä tietoisuutta tästä erilaisuudesta ihmisille, että millaista se on eri näkökulmia ja kaikkea kokemusasiantuntijoita sitten. Ja sitten kaikilla niin kuin kouluissa olisi tarkoitus sitten kierrellä ja kaikkea tällaista näin. Et esimerkiksi mahdollisesti, se koulukiusaaminen niin kuin vähenisi sitten, että kun saadaan ihmisillä tietoisuutta näistä asioista, että hyvällä asialla sanoisin näin, että tuli tosi hyvä mieli, että oli iloisia ihmisiä siellä kaupungillakin sitten, että tämmösiä ämpäreitä sitten, että tämä on yhden kokemusasiantuntijan tekemä kissa sitten, että tosi hieno, eikö ookki? Joo, ja sitten olisi tämmöiset hyvät laulun sanatkin tässä, että osuu. Jos jotain kiinnostaa lukasta näin läpi, niin siinä olisi nämä sanotukset sitten, että osuu aika hyvin kohdalle sitten varmaan nuo sanotukset tossa. Ja joo, että pimputteluharjoitukset tulee jatkumaan, kun se on se asia, mikä kiinnostaa niin vietävästi. Täytyy varmaan lähteä nuo kalat nyt tuosta ruokkimaan. Mut mulla jäi kyllä oikeasti tosi hyvä fiilis tästä. Että oli iloisia ihmisiä ja kiinnostuneitakin ihmisiä oli siellä paikalla. Ja oli hauskaa niin kuin keskustella ja kertoa tästä Aspergerista ja keskittymishäiriöstä sitten ja erinäisistä asioista liittyen siihen. Mutta me jatketaan varmaan nyt sitten pianovideoiden parissa, että hei, hyvää autismin tietoisuuden viikkoa kaikille, että nyt olisi semmoisessa kulkuessa mukana, että tämmöisiä työtehtäviä sitten tulee kokemusasiantuntijoille, että mulla on se koulutus vähän vielä kesken, mutta ei se kohta enää ole, että kohta mä valmistun kokemusasiantuntijaksi, että hei, että oikein paljon tsemppiä ja kaikkea hyvää kaikille, että tämmöistä duunia sitten tulee tehtyä vielä jossakin vaiheessa. No nythän sitä tehtiin, että tää oli vähän niinku tämmönen työssäoppimisjuttu, että saadaan se koulutusta taas käyntiin, mulla jatketaan sitä. Mulla on pari hommaa siitä koulutuksesta vielä tekemättä, niin tällä mua koulutetaan siihen ihan konkreettisilla
työtehtävillä sitten, että tämmöinen tapaus tällä kertaa, että oikein hyvää autismitietosuuden viikkoa nyt kaikille sitten.